Joo, nyt on mielenkiintoinen tilanne. Mä oon täällä Kouvolan Prismassa vessassa. Miten mä saan vessapaperia? Mun sormet ei mahu tonne. Mä oon just pyyntö. Mitenköhän mä saan tuossa vessapaperia? Ei mun sormi tonne mahu. Joo, mielenkiintoinen probleema. Hemmeti, eikä mulla avainta tuohon. Tää on kyllä oikeesti. Eikä mitä pöntöltä lähen, eihän mä pysty pyyhkimään. Hemmetti. Tosi kiva homma. Smart vaan Lotus, tosi smartti. Millä mä saan ton vessapaperin tuota kaivettu? Ei. Miten mä saan ton vessapaperin tuota? Hemmetti. Tässä on auki, että luukkuu. Hemmetti, oikeesti. Miten mä pyyhin nyt takapuolelle, kun mä saan vessapaperin? Tosi kiva homma. Joo, näihin kuviin. Hemmetti.